Pekka vaan ravaa täällä. Sillä on niin pitkät jalat, että se aina menee ohi musta ja kävelee jonnekin kilometrin päähän ja sit se odottelee mua jossain vain. Tämmöstä tää on, kun mulla on näin lyhyet jalat. Onkohan se jo tää, mistä piti kääntyä? Ei tää kyllä näytä siltä, mitä Street Viewistä katsottiin. Ei se varmaan ollut vielä tää. Hei, tää näyttää tutulta. Täällähän se meidän hostelli on. Tämä on ihan Street Viewissä. Mennäänpä tänne. Mä tulin nyt tänne alueelle, missä meidän hostellin pitäisi olla, mutta Pekkaa ei näy missään. Missäköhän ihmeessä se äijä voi olla? Have you seen a long-haired ginger? Have you seen a long-haired ginger? Like this hair color, like me? Long hair, man, walking around? No. Okay. Hello. Hello. Have you seen a long-haired ginger man walking around? His hair is like at this height, same color as mine. Have you seen? Oh, okay. Okay, thank you. Yeah, your friend. My friend, yes. No. Okay, thank you. No niin, löytyi toi majatalo tuosta. Mennään kattoo, josko Pekka olisi siellä riippumatossa. No niin, mä oon nyt saapunut tänne majataloon. Kyselin tuossa matkalla parista paikasta, onko Pekkaa näkynyt. Ei oo näkynyt, kuten huomasitte. Kävin pesulla tässä, vaihdoin puhdasta päälle ja täällähän näkyy Pekan kamoja selkeästikin. Lähdetään kyseleen tosta alhaalta, olisiko sitten näkynyt. Kyselin tossa majatalon henkilökunnalta, onko ne nähnyt Pekkaa. Se oli kuulemma tullut sisään, maksanut yhdestä yöstä, jättänyt kamansa siihen ja lähtenyt menee. En tiedä, mistä lähti settiin. Mitä Pekka on ehtinyt tekemään? Mitä ihmettä, en tajua. Ei jumala, suika. Tulin tuossa just hieronnasta
Oli tosi hyvä hieronta, niksauteltiin, naksauteltiin paikat. Lihakset on rentoina. Mutta mitä ihmettä se Pekka on mennyt tekemään? Se on saanut porttikielon tonne. Ei voi käsittää. Nyt on kuitenkin rento fiilis jatkaa etsimistä. Alkaa pikkasen hermo kiristyä, kun sitä äijää ei löydy mistään. Mä en vieläkään voi tajua, että mitä se on mennyt tekemään, kun se on saanut porttikielon sinne hierontapaikkaan. Ja, pakko varmaan hakea jotain rauhoittavaa kohta. Ei tästä oikein tule mitään tästä etsimisestä. Täytyy hakea pissejä. Tulin siis paikalliseen sporttipubiin ottaan pari neuvoa antavaa. Sitä äijää ei tunnu löytymään mistään. Pikkasen niinku rupee ketuttaa. Mutta jumalauta. Tuossa pissejä odotellessani kysyin baarimikolta, että olisiko näkynyt mitään kinkeriä täällä, niin jumalauta tunti sitten se näki Pekan. Tai niitä tuntomerkit vastasi siihen, että se on hyvin todennäköisesti Pekka. Ja se oli 2 kikitytyn kanssa täällä. Näin mulle sanottiin. Ja ei kai tässä. Joo, mä oon nyt niinku 5 tuntia etsinyt tota Pekkaa tässä ja tuli tosiaan otettua 2-3 tossa sporttibaarissa ja jos ei niinku tunnin sisään, jos en mä löydä Pekkaa, niin mä en oikeesti eti sitä enää. Mä lähden nukkuun oikeesti sen jälkeen. Mä katson vielä 2 paikkaa ja se on siinä. Hetkonen. Tuolla on joku paikallinen Dena. Se makaa tuolla. Mitä hittoa? Käydäänpä tsekkaa. Jos toi on Pekka, se saa kyllä leikata tukkansa. Hey mister! Hello! Are you okay? What? Do I need to call the ambulance? Mister? Hello? Mene pois, mene pois! Sä puhut suomea. Pekka! Mitä? Pekka! Pekka! Voitko lopettaa? Sä oot... Mitä ihmettä sä oot mennyt tekemään? Mitä sä oot... Mikä tää on tää sun pukus tässä? Ja... Mikä puku? Mä oon etsinyt sua koko päivän. Koko päivän. Mikä puku? Mikä tää on? Sä oot pukeutunut punaiseen ja siniseen. Sä oot niinku joku italialainen putkimies. Siis mitä? Voitko? Mulla on todella huono olo nyt. Miten niin? Siis Mä vaan nukuin mitä sä oot tässä. tehnyt tän päivän? Mitä sä oot tehnyt tän päivän? Ei oo kyllä ihan kauheasti muistikuvia. 2 hemasevaa naista oli mukana. 2 hemasevaa naista. Mä kuulin vähän erilaista juttua. Ne ei tainnut olla naisia, Pekka. Miten niin? Mä kävin baarissa ja sain vähän tietoa, että ne oli kikitytyjä. Ei ollut. No näin mä kuulin. Voitko lopettaa? Ne oli ihan kauniita, kivoja naisia. Mitä hittoa? Sä oot saanut porttikielo hierontapaikkaa. Mulla on todella huono olo. Mä en muista mitään, älä kysele enää. Voitko antaa vaan vettä ja viedä mut pois täältä ja ottaa mut pois tästä puvusta? Mikä tää on? Mitä sä oot mennyt tekemään oikeesti? Mulla on ihan kauhea olo. Siis- Aivan siis... Mä en pääse ylös täältä, voitko auttaa? Mitä sä oot mennyt tekemään? Ai vittu, aivan hirveä olo. Siis, miten voi olla... Mä en käsitä. Mä en kyllä käsitä itekään nyt yhtään. Todella...
Ei herra jumala. Oota hetki, tulee vaan. No niin, löytyään vihdoinkin toi Pekka pitkän päivän etsimisen jälkeen. Oli vaikeeta löytää toi äijä. Mitäs olot Pekalle? Aivan hirveet. Pakko ottaa vähän loiventavaa. Ei tästä muuten selviä. Kysymyksiä herää aika paljonkin. Jos kysellään huomenna vasta, älä kysellä vielä. Mä mietin huomenna. Säästetään kysymykset myöhemmille. Pistetään nyt vaan. Kippis. Jumalauta, Pekka nukahti lattialle. Minä vielä nukun, mene pois. Et sä voi nukkua lattialla, Pekka. Miten niin? Sut ötökät syö sut.